Hyvää huomenta. Minun nimeni on Tiina Hietajärvi, Head of Data and Analytics Tietoevry Createltä ja tervetuloa tämän aamun webinaariin. Käsittelemme tässä webinaarissa, minkä takia ja miten datakyvykkyyksiä kannattaisi lähteä nostamaan tämän EU:n muuttuvan sääntelyympäristön kanssa liittyen sustainabilityyn eli ESG:hen. Panelisteina meillä on tänään Anniina Virtatoikka, Head of Sustainability Konecranesilta. Tervetuloa. Huomenta. Ja Tiia Kuokkanen, Technology Lead Microsoftilta Sustainability-ratkaisuun. Huomenta. Huomenta. Ja varsinaisesti keskustelun aiheemme todellakin käsittelee tähän ESG-liittyvää dataa. Ja siihen liittyen, miten näkisit tällä hetkellä Konecranesin pääasialliset ESG-tavoitteet ja siihen liittyvät aiheet? Anniina. Kiitos. Mehän ollaan toki pitkään tehty hyvää vastuullisuustyötä ja nyt vuosi sitten viimeksi iteroitiin meidän vastuullisuusstrategia. Tällä hetkellä painotetaan 4 eri painopistealuetta. Puhutaan turvallisuudesta, sisältäen tietoturvallisuuden, puhutaan ympäristöasioista, jossa keihäänkärkinä on tietysti vähähiilisyys ja kiertotalous. Varmistetaan, että rakennetaan oikeudenmukainen ja monimuotoinen työympäristö ja kaiken pohjana on sitten eettiset liiketoimintaperiaatteet. Jokaiseen näihin liittyy vahva sitoumus, joka menee läpi meidän koko arvoketjun. Eli se oli se ehkä uusimpana on se vastuu siitä, että se ei riitä enää, että kannetaan huolta omasta toiminnasta ja hoidetaan ne velvoitteet, vaan täytyy huomioida myös se koko arvoketju. Eniten mä oon innoissani meidän vastuullisuusagendassa tietysti meidän 1,5 asteen tavoitteista ja siitä, miten mahtavaa tulosta me ollaan pystytty tekemään varsinkin oman toiminnan osalta viime vuonna. Saavutettiin jo merkittävä merkkipaalu kiertotalouden mittariston luomisesta. Se on hankala mittaroida, siihen ei ole yhteismitallista asiaa vielä olemassa. Ja sitten kolmantena nostaisin vielä meidän hyvän ihmisoikeustyön. Kiitos Anniina. Microsoft puolestaan on äärimmäisen globaali teknologiatalo, niin miten Microsoftilla nähdään tällä hetkellä nämä ESG-merkitys ja tärkeys? Hyvin moniulotteisesti. Eli totta kai me katsotaan Microsoftilta sitä, että miten me itse toimitaan vastuullisesti ja mekin keskitytään myös tähän vähähiilisyyteen ja myös kiertotalouteen. Mutta sitten samalla me halutaan myös olla sellainen toimija, joka pystyy mahdollistamaan meidän asiakkaille myös kestävän kehityksen ratkaisuja. Ja alun perin me itse asiassa rakennettiin meidän oma ratkaisu, oma ESG-alusta, mitä me käytetään meidän omassa liiketoiminnassa, jota me ollaan sitten niin kuin päälle vuosi sitten myös alettu globaalisti tarjoamaan meidän asiakkaille tuotteistettuna ESG-alustana. Tietoevryllä meillä toki on hyvin samantapaiset omat vastuullisuustavoitteet teknologiaan liittyen kuin Microsoftillakin. Elämme hyvin samaa toimialaa. Ja sen lisäksi tämä kahtalainen rooli on se, että me toki autamme asiakkaita ottamaan sitten tätä dataa käyttöön, arvioimaan sen laatua. Meidän dataekspertit tekevät tätä ja osallistuvat myös meidän yrityksen sisäiseen kehittämiseen yhtä lailla kuin myös asiakkaiden avuksi. Mutta sitten, jos mennään eteenpäin, CSRD on tulossa nyt voimaan näistä EU:n useista direktiiveistä. Tämä ei toki ainoa driveri, mutta mikä tässä nyt sitten muuttuu? Eli CSRD:hän nyt laajentaa sitä yrityskouppia, ketä tämä tulee koskemaan. Menneisyydestä alkaa koskemaan myös sellaisia toimijoita, joilla on isoja Euroopan toimintoja, vaikkei yritykset olisivat Euroopassa. Ja ylipäätään tämä tulee koskemaan pienempiä organisaatioita sekä laajentamaan tätä dataa, mikä tässä skoopissa on verrattuna siihen, mitä nämä ESG-asiat on menneisyydessä olleet. Miten Anniina näet, että tämä koko muuttuva ympäristö näihin regulaatioihin ja ESG:hen liittyen on tässä viime vuosina oleellisesti muuttunut tällä hetkellä? Vastuullisuusregulaatiota tulee tsunamivyöryn lailla, varsinkin Euroopassa, ja se on tosi iso muutos. Aikaisemminkin on ollut vaikka raportointivelvollisuus isoille yrityksille, Non-Financial Information Directive tai jotain sinne päin. Siitä on päästy läpi sillä, että raportoidaan muutamia KPI:tä. Nyt CSRD tulee voimaan, joka laajimmissaan tarkoittaa sitä, että siellä on 800-1000 tietuetta
joka saattaa olla prosessikuvaus tai politiikka tai strategiaan liittyvä asia tai sitten numero KPI, niin näiden skaalaero on aika hurja. Ja koska tämä ei ole ainut, sieltä tulee yritysvastuudirektiiviä, huolellisuusvelvoitetta, joka vie vielä pidemmälle sen, miten hyvin yrityksen täytyy arvioida koko omassa arvoketjussaan, ei pelkästään omassa toiminnassa tai hankintaketjussa huomioiden useammat tierit, vaan myöskin sinne asiakassuuntaan tunnistaa ihmisoikeus- ja ympäristöriskit ja hallita ja mitikoida ne. Ja tietysti myös pitää osata kuvata se, miten tätä työtä koko aika parannetaan. Raportointiin liittyen on tullut jo taksonomiaa, jota on harjoiteltu jo useita vuosia, ja nähdään, miten eri lailla samankaltaiset yritykset sitä tulkitsee ja raportoi. Meille tulee digitaalista tuotepassia ecodesign-direktiivin kautta ja muuta. Eli sitä massaa tulee ihan valtava määrä. Se, mitä mä näen, on myöskin, että se massa tulee hieman, että se ei ole viimeistelty EU:n puolelta, kuten olemme todenneet vaikka taksonomiassa, että sieltä siinä vaiheessa, kun sä lainat raportoit luvun ulos, niin tuleekin seuraava Q&A, jossa on selvitelty toinen asia ja niin edelleen. Huolellisuusvelvoite on jo, monet maat kyllästy kenties odottamaan EU-regulaatiota ja julkaisi jo oman regulaation, ja nyt me sitten juostaan globaaleja prosesseja läpi tietämättä, mikä se on se EU-tasoinen regulaatio, koska tietyt maaregulaatiot meitä jo velvoittaa. Mm. Mutta CSRD:hän on tosi valtava asiakokonaisuus, joka tietyllä tapaa linkittää monta näitä muuta asiaa yhteen, koska se tuo sen meille sen viitekehyksen ja saman puhekielen kenties, että mitä asioita pitää raportoida. Ja se on mahtavaa, että se pyrkii tietysti siihen, että se kaikki tieto on läpinäkyvämpää. Vastuullisuusdatasta tulee saman arvosta kuin taloudellinen data. Se menee samoihin prosesseihin ja yhtä merkitykselliseksi. Että haasteena, minkä mä näen, on tietysti aikataulu. Massaa tulee valtava määrä, lait on valtavan kokoisia ja niihin annetaan niiden implementointiin tosi vähän aikaa. Juuri näin. Ja Konecranes toimii yli 50 maassa, niin mitä näet semmoisina ehkä nyansseina tai lisähaasteina, mitä tämä tuo liittyen juuri tähän, mitä puhuit, että näitä ei ole pelkästään nämä EU-sääntelyt, niin mitä näet siinä kontekstissa semmoisena haasteena? Joo. Meillä on siis omaa toimintaa 50 maassa, ja nyt en osaa sanoa, että kuinka moneen maahan toimitetaan laitteita ja palveluita ja huolletaan laitteita. Regulaatio selkeästi eriytyy. EU kulkee vahvaa EU-linjaa. Muissa ei edes ole samanlaista regiona lainsäädäntöä välttämättä, vaan saattaa pirstaloitua vielä paljon. Yksi hyvä esimerkki on vaikka aineet esineissä, tämmöinen kemikaalihallinta, joka on hyvinkin erilaista joka ikisessä maassa, mikä globaalille toimijalle tarkoittaa sitä, että toimitusketju on pitkä, me saatetaan tuottaa laite vaikka Suomessa tai joku komponentti, kuljettaa se meidän seuraavalle tehtaalle vaikka Saksaan ja viedä se sieltä Amerikkaan. Niin meidän pitää tässä ketjussa huomioida globaalisti kaikkien maiden substance-regulaatiot, jotta ei olla niitä vastaan. Tai sitten meidän täytyy miettiä sitä, että globaaleissa yrityksissä yleisesti on paljon globaaleja prosesseja. Se tehostaa toimintaa ja tuo mukanaan paljon hyvää. Mutta voidaanko me globaaleissa prosesseissa huomioida sitä kaikista tiukinta regulaatiota, huomioiden, että ne vaatimukset saattaa olla todella tiukkoja yhdessä paikassa ja toisaalla siihen asiaan ei ole vielä herätty. Niin paljon joutuu tekemään päätöksiä. Näin on, ja tämä varmasti koskettaa todella monia suomalaisia organisaatioita mitä suurimmassa määrin. Mutta jos tässä ollaan luotu tätä kontekstia hieman, että näitä on paljon, näitä tsunamin kaltaisesti tulevia erilaisia säätelyitä, niin jos puhutaan siitä datasta itsessään, eli ESG-dataahan tulee todella monista eri lähteistä, se ei kaikki ole konkreettista dataa, sitä ei kaikkea ole saatavilla, osa on historiallisesti saatavilla vaikka LCA:n kautta tai muiden toimilupa ISO-sertifikaattien kautta, mutta koska tämä on niin laaja kokonaisuus,
Niin miten Tiia näkisit esimerkiksi teknologian roolin tällä hetkellä liittyen tähän asiaan? Hyvä kysymys. Ja teknologia tulee toimia kaikille yrityksille mahdollistajana, mutta se ei ole niin kuin kaikki kaikessa siinä. Mutta teknologian rooli tulee olemaan se, että yritykset saa paremman kuvan siitä omasta datastaan ja mahdollistaa myös sitä datan saatavuutta. Ja samaan syssyyn, sit, jos miettii esimerkiksi vaikka yritysten operatiivisia toimintoja, niin pääsee syvemmälle kiinni siinä, että missä esimerkiksi siellä on niitä hiilihotspotteja esimerkiksi, mistä lähdetään vähentämään, mistä lähdetään kehittämään. Ja samaan aikaan se mahdollistaa myös yritysten välisen kollaboraation, esimerkiksi siellä arvoketjussa, joka tulee olemaan tosi tärkeässä roolissa nyt tulevaisuudessa ja tänäkin päivänä. Miten näet ylipäätään tämmöisen datan siiloutumisen ja jakamisen tässä, että minkälainen näkökanta sinulla on tähän? No, niin kuin ESG tulee näistä kolmesta eri osa-alueesta, että environmental, social ja governance. Ja kun lähtee katsomaan vielä syvemmälle, että mitä se syö, niin itse asiassa se on kaikki järjestelmät ja kaikki taustadata, mitä siellä organisaatiossa on. Että se ei ole enää vain talousdata, se ei ole HR-data tai palkkahallinnon data, vaan ihan kaikki, mitä siellä on. Ja samaan aikaan myös se data, joka ei ole siellä organisaation sisällä, vaan se on siellä arvoketjussa toimittajilla. Niin tämä tulee viemään siihen, että ne siilot on pakko saada rikki ja yritys niin kuin puhaltaa yhteen hiileen ihan HR:n, finan ja operatiivisten prosessien tasolla. Ja näin juuri, mutta ja kun katsotaan nimenomaan mitä Tiia sanoi, eli yritys pitää saada puhaltamaan yhteen hiileen, data tulee monesta lähteestä, niin Anniina, Konecranesilla käsittääkseni tehdään aika paljon aktiviteetteja tähän liittyen, niin voisitko avata hieman, miten Konecranesilla on lähdetty tätä ratkomaan? Voisin pitää tunnin luennon varmaan, mitä kaikkea on tehty, saati sitten, että mitä kaikkea vielä pitää tehdä, mutta jos fokusoidaan vaikka ympäristödataan nyt, koska CSRD:n puitteissa puhutaan 12 eri standardista, jossa mennään ES ja G, eli kaikkea erinkaltaista dataa, mutta jos mietitään sitä ympäristödataa, joka on kohtalaisen kuitenkin tuoretta informaatiota, jota me ei välttämättä olla opittu vielä käsittelemään ja saamaan siitä kaikkea irti. Että se oman toiminnan data on varmasti monella jo vakiintunutta ja se on ollut siellä pyörinyt pitkään. Datan laatu alkaa olla tosi hyvää ja me ymmärretään, miten me pystytään hyödyntämään sitä oman toiminnan optimoinnissa. Mutta sitten tuotteisiin liittyvä data liittyen sitten joko ostoihin tai sitten tuotteisiin kokonaisuudessaan, se on kohtuu uutta. Taksonomia ainakin meidän osalta mahdollisti sen, että me kirittiin näiden LCI:den life cycle assessmenttien tekemistä. Eli nyt meillä on paljon parempaa ja paljon enemmän dataa kuin tuotteista, mitä koskaan aikaisemmin ollut, jota me pystytään hyödyntämään tuotesuunnittelussa, me pystytään hyödyntämään sitä portfolion optimoinnissa, kun halutaan kohti vähähiilisyyttä, pystytään hyödyntämään asiakasviestinnässä, koska toki me halutaan mahdollistaa, että asiakkaat pääsee omiin ilmastotavoitteisiinsa. Datahan asuu tällä hetkellä aika lailla siiloissa vielä. Arkkitehtuuria back in the days ei ole rakennettu tähän näin, koska tämmöistä dataa ei ole ollut. Ja eihän se kata vieläkään kaikkea. Sen datan laatu on myöskin ollut kohtalaisen heikko ja se kehittyy koko aika mekanismit, miten me kerätään ja miten me pystytään hyödyntämään ja tarkkuustaso. Eli se on synnyttänyt sen, että se data on tällä hetkellä siiloissa, jolloin me ei pystytä hyödyntämään siitä kaikkea irti. Sitten meillä on tämä mahtava tämä tuotteet ja offeringi ylipäätänsä, missä meidän täytyy tehdä se iso muutos ja se on se suuri mahdollisuus. Ja sinne täytyy laittaa paukkuja, miten me saadaan se läpinäkyväksi. Ja samaan aikaan iskee CSRD, raportoi minulle 800 datapointtia tarve. Ja sitten täytyy priorisoida, että mistä me aloitetaan ja mitä me tehdään, koska realistisesti resurssit ei riitä kaikkeen. Ja me valittiin nyt tänä vuonna, aloitettiin ympäristödataprojekti, joka ympäristödata sekin on laaja, puhutaan ehkä enemmänkin päästölaskennasta ja tuotteisiin liittyvistä päästöistä, pyrkimyksenä ensisijaisesti saada se päästödata lähelle tuotesuunnittelijaa ja lähelle ostajaa, jotta me pystytään tekemään parempia päätöksiä. Sillä me saadaan pian ohjaukseen isommin se meidän portfolio ja saadaan niitä suuria vaikutuksia tehtyä. Hyvinkin hankala projekti, jossa
useita kuukausia menee puhtaasti siihen, että mietitään, että mikä se meidän nykytila on, minkälaista dataa on, kuinka paljon on, missä järjestelmissä se mahdollisesti on tai on olematta, ja mietitään sitä ambitiota, että minne me halutaan mennä, että riittääkö, että mennään sillä irrallisella Excel-kilkkeellä tai jollain järjestelmäkilkkeellä, vai miten me saadaan, halutaanko me se data tuohon ja mitä se vaatisi. Eli nyt me ollaan nyt jo useampi kuukausi tehty pohjatöitä, sitten lähdetään pikkuhiljaa pilotoimaan sitä, kun aletaan ymmärtämään, että me haluttaisiin se siihen designerin työpöydälle. Lähdetään pilotoimaan, että hyvinkin pienesti, että miten se voisi olla mahdollista. Meillä on kompleksinen arkkitehtuuri, isoja tuotteita, valtava supply chain takana, niin ne asiat on tosi kompleksisia. Lähdetään pilotoimaan, saamaan organisaatioon lisää ymmärrystä ja laajentamaan sitä osaamista. Ja aika näyttää, miten pitkälle päästään tässä. Näin varmasti. Mitä nostasit ehkä nimenomaan suurimmiksi haasteiksi, mitä koette nyt tässä työssä? Ehkä laajemmin sitten meidän puhun edelleenkin tai mietin nyt tätä tuotepuolta ja dataa on se, että se data on niin siiloissa. Ja sitten toisaalta, että se tieto on niin uutta, että sitä on vain kourallisella ihmisiä myöskään, että mitä kaikkea meillä on ja miten sitä voidaan hyödyntää. Eli silloin sitä ei osata vielä kyseenalaistaa, osataan insinööritalossa, mutta ei osata sitten hyödyntää siinä määrin tai ei osata vaatia myöskään sitä dataa. Niin nyt meillä on iso työ siinä, että me saadaan se läpinäkyväksi, että minkälaista dataa on, opitaan sitä käyttämään. Ja suurin ehkä haaste on nimenomaan siitä, että onko sitä dataa tarpeeksi, koska sehän haluttaisiin näin käyttöön ja se haluttaisiin, että se on täydellistä, mutta kaikkea dataa ei ole, että miten me pystytään rakentamaan ja ekstrapoloimaan sitä dataa niin, että me pystytään hyödyntämään sitä mahdollisimman hyvin, vaikka siellä on vielä datakäppejä paljon. Näin juuri, koska tässähän on iteratiivinen prosessi käynnissä ja sen datan ei tarvitsekaan itse asiassa olla heti laadukasta. Tarkoitushan on kehittää tätä toimintaa myös direktiivin puitteissa. Miten näkisit sun roolin Head of Sustainabilityssä, että mikä on nimenomaan sun roolin merkitys ja mitkä asiat on semmoisia pääasiallisia, mitä sun roolissa nimenomaan tähän asiaan edistetään, mistä nyt on keskusteltu? Joo. Datanäkökulmasta mä näen, että mun täytyy ymmärtää se kokonaisuus, mitä tulee vaikka regulaation voimalla ja ymmärtää se tietysti meidän vaatimukset, strategia, regulaatiot ja sitten mun täytyy ymmärtää, että missä tilanteessa me ollaan, jotta on selkeä visio siihen, mitä lähdetään tekemään ja mitä lähdetään priorisoimaan. Ja sitten meillä on tietysti huikeat asiantuntijat, jotka lähtee vetämään projekteja ja saa jengiä mukaan. Ja mun tehtävä on sitten mahdollistaa myöskin sitä ja käydä hirveä määrä keskusteluja organisaatiossa, että me saadaan tarpeelliset resurssoinnit ja me saadaan jaettua vastuuta ja osaamista. Kiitos. Muistutan tässä, että Q&A:ihin voi jättää koko ajan kysymyksiä. Tässä mahdollisimman paljon vastataan niitä loppua kohti ja kenelle tahansa näistä liittyvistä asioista. Mutta palataan tähän asiaan, että miten Microsoftilla te olette tähän Scope 3:een keskittyneet tässä viime vuosina, joka on ehkä yksi haasteellisimmista, niin voitko Tiia hieman kertoa siitä? Joo, Scope 3 on kaikista isoin mammutti näistä kolmesta ja kaikki lähti vuosia sitten siitä, että me asetettiin aika kunnianhimoisia tavoitteita tuleville vuosille ja se, että miten niihin tavoitteisiin päästään, niin vaatii sitä dataa. Ja me ollaan nyt monta vuotta ja homma on edelleen kesken ja koko ajan investoidaan tähän lisää, niin ollaan kehitetty sitten myös yhdessä meidän toimittajien kanssa sitä dataa, että saataisiin mahdollisimman paljon sitä. Ja pari vuotta sitten meidän tämä toimittajasopimus meni vähän uusiksi. Eli jos Microsoftin toimittaja haluaa olla, niin me vaaditaan myös se, että pystyy kertomaan, että mitkä ne kestävän kehityksen tavoitteet on, ja myös antamaan meille sitä ESG-dataa, mitä me vaaditaan sieltä arvoketjusta.
Ja yksi löytö, mitä meillä oli esimerkiksi skouppi kolmosen kategoria kolmosesta, oli se, että meilläkin on vielä liisattuja datasenttereitä, joka sitten tarkoittaa sitä, että ei se data aina ole niin saatavilla ollut, mutta sitä, siihen ollaan investoitu ja nyt ollaan päästy tarkemmalle tasolle esimerkiksi sähkönkulutuksessa. Ja kun me ollaan päästy tarkemmalle tasolle, niin me ollaan myös korjattu meidän edellisen vuosien lukuja tämän vuoden raportissa. Ja tässä haasteena totta kai on myös se, että miten sitä dataa pystyy verifioimaan, jos on saatavilla. Ja ehkä tässäkin niin kuin rohkaisevana viestinä on se, että kaikki data ei ole heti saatavilla. Se ei välttämättä ole tarkkaa, että sinne pääsee ajan kanssa, kunhan siihen organisaatio investoi. Et se on ehkä se, mitä tässä niin kuin vaiheessa pystyy tässä meidän Scope 3 puolesta sanoa. Ja lisäksi totta kai investoidaan vielä enemmänkin siihen, että meidän toimittajat ymmärtäisivät, että mistä se data pitäisi heiltä saada myös. Kiitos. Tässä ehkä, jos vedetään yhteen, niin nimenomaan tätä ei kannata ottaa tämmöisenä kolossaalisena mörkönä. Tämä asia elää, niin saa myös kehitys elää. Ymmärretään hyvin, että kaikki luvut ei ole tarkkoja. Tarkoitus on kehittää. Ja varmasti tätä dataa on olemassa, koska esimerkiksi jo olemassa olevaa, vaikka Exceleissä olevaa LCA-dataa tai talouden dataa, joka liittyy näihin asioihin, HR-dataa, on olemassa. Eli tämä asia helposti kuulostaa sellaiselta, että mistä tätä aletaan jo purkamaan. Niin kiitos kovasti, että kumpikin avasitte vähän, miten teidän yrityksessä tätä on lähdetty tekemään. Että tämä on nimenomaan tämä rohkaiseva viesti, että ei kannata ajatella tätä liian isona program-hankkeena, vaan lähteä tekemään tätä prioriteettien mukaan palasina, mikä se millekäkin yritykselle on. Yleisesti ottaen, jos mietitään nyt tätä, mitä tässä on keskusteltu, eli tämä datakyvykkyyksien nostaminen, miten tätä lähdetään tekemään, mitä kaikkea dataa tässä on, mitä kaikkia haasteita varmasti tähän linkittyy, niin mitä olisi ehkä semmoisia parhaimpia vinkkejä, että miten lähteä nyt oikeasti edistämään tätä asiaa, niin miten Annin antaisit vinkkejä, mitä tässä voisi ajatella? No, mä jotenkin näen vähän kylmästi varmaan, että ei ole oikotietä onneen, että vaatimuksia on paljon, mutta täytyy kuitenkin ymmärtää se, että mikä se on se meidän yrityksen vastuullisuusstrategia ja ambitio, mitä me halutaan saavuttaa, mitkä on meidän suurimmat negatiiviset vaikutukset ja mitkä on ne positiiviset vaikutukset, joita me halutaan vahvistaa ja prioriteetti niihin. Että toki meillä on raportointivaativimus, joka on lakivaatimus, mutta silti jäitä hattuun siitä näkökulmasta, että kyllähän maailma ei pelastu raportteja tekemällä, maailma pelastuu pienentämällä vaikutuksia ja kasvattamalla hyviä vaikutuksia. Et fokus niihin, eli jos ei vielä ymmärretä, mitkä ne on ne meidän pienet ja suuret vaikutukset, niin se täytyy ensin ymmärtää, ennen kuin lähdetään miettimään, että mihinkä siellä meidän data-arkkitehtuurissa me halutaan vaikuttaa, jotta se on meille kaikista hyödyllisintä. Ja että kannattaako, kaikkia ei voi tehdä samalla, jotkut varmasti sitäkin voivat tehdä, mutta että mikä se on se, mikä me tarvitaan ensisijaisesti kuntoon, millä me saadaan suuri vaikutus. Kiitos. Mites Tiia? No, mä oon täysin samaa mieltä sun kanssa, että tää vaatii montaa eri asiaa ja pitää olla niin kuin se vastuullisuusstrategia, pitää olla myös datastrategian kanssa linjassa, koska jos ne ei ole linjassa, niin kumpikaan ei mahdollista toisiaan. Ja sitten samaan aikaan, että vaikka niin kuin ne eri regulaatioita tulee nyt vähän joka suunnasta, CSRD nyt ensimmäisenä, niin organisaatiossa pitää jalkauttaa se myös sinne niin kuin kulttuuriin. Eli sitä kautta pystyy puhaltamaan yhteen hiileen, kun kaikki ymmärtää, että mihin tässä ollaan matkalla. Ja sitä matkaa ei voi tehdä yksin, vaan se pitää tehdä yhdessä niin siellä organisaation sisällä kuin sitten niiden strategisten toimittajien ja kumppaneiden kanssa. Ehkä jos saat vielä, niin lisäisin yhden asian, minkä Tiia sanoikin tuossa jo aikaisemmin, on, että jos resurssointi ei ole kunnossa, niin voidaanko odottaa ihmeitä? Että jos ei tähän asiaan investoida sekä sinne järjestelmäpuolelle kautta asiantuntijoihin, niin sit saadaan sellainen lopputulos, mihin ollaan valmiit investoimaan. Mm. Että osaamistasoa ja osaamisen laajuutta täytyy kyllä pystyä kasvattamaan aika paljonkin. Mm.
Joo, mä myös ehkä komppaan nimenomaan tätä organisoitumista, koska se mitä me ollaan ehkä nähty tässä toimintakentässä on se, että taloudella on tiettyjä paineita. Tässä on paljon esimerkiksi treasuryin liittyviä tulokulmia ja muuta, niin on nähty sitä, että ehkä ei kommunikoida riittävästi. Sitten on sustainabilityä erilaisilla roolinimikkeillä vetäviä henkilöitä. Ja moni miettii tätä just näissä siiloissa, mitä me ollaan puhuttu. Ja se on hirveän tärkeä, koska tätä käyttöä on niin moniin eri tarkoituksiin eri liiketoimintaprosesseilla, että se keskustelu olisi myös avointa ja se liittyy hyvin vahvasti tähän resursointiin, osaamiseen ja organisoitumiseen. Ja samoin ehkä juuri se, että koska tämähän alkaa muuttua myös sosiaaliselta ympäristöltä liiketoiminnan edellytykseksi sosiaalisen paineen vuoksi, josta mennään nyt vähän ulos näistä EU-sääntelyistä, mistä tässä ehkä on primääristi tänään puhuttu, niin tämähän nostaa sellaiseksi, että jokaisen yrityksessä pitäisi myös ymmärtää tämän asian tärkeys toiminnossa, oli se sitten tuotemyyntiä tai yrityksen rahoitusta, niin tämä koskettaakin nykyään kaikkia. Ja tässä ehkä on hieman semmoista ymmärrystä vielä kans nostettavissa, jotta todellakin saataisiin niitä tuloksia, että siellä ei ikään kuin olisi vaan joku siiloutunut tiimi, joka tätä vie eteenpäin, koska semmoinenkin riski on varmasti olemassa. Ja sehän tässä vaikka sustisjohtajan työssä onkin ihaninta ja kamalinta on se, että kaikki asiat, mitä me tehdään, on matriisiasioita. Mitään ei tapahdu siellä omassa pienessä siilossa, vaan sitten meidän kaikkien asiantuntijoiden meidän täytyy pystyä tukemaan sitä koko organisaatiota, jolloin ei voida odottaa, että me sustisihmisenä ymmärretään kaikki treasuryn haasteet, kaikki tuotekehityksen haasteet, kaikki hankinnan haasteet, vaan meidän pitää osata tehdä yhteistyötä ja oppia ne yhdessä, että me tuodaan se osaaminen eri puolilta organisaatiota. Ja taas päästään siihen, että kuinka suuri organisaatio me tarvitaan niistä ihmisistä, jotka on se core-osaajia niissä tietyissä sustisasioissa. Sehän ei siis riitä ja sitä ei kannata paisuttaa mielimäärin, mutta niitä koreosaajiakin minun mielestä tarvitaan merkittävästi, jotta he pystyvät tosi vahvasti tukemaan myös muita. Mutta niin kuin sanoit, koko organisaatio tarvitaan mukaan talkoisiin. Näin on. Ja ehkä semmoisena konkreettisena asiana, mitä voi tehdä, on sellainen, mitä esimerkiksi me olemme käyttäneet meidän data-ammattilaisten ja data-advisory-ihmisten kanssa, data-governance-ihmisten kanssa, on konkreettisesti Udemyn tähän liittyvät kurssit, jotta kontekstuaalisesti data-ammattilaiset pystyvät olemaan tarvittaessa vaikka niitä puuttuvia käsipareja tässä datajahtaamisessa, laatuarvioinnissa, pipelineissa, automatiosuunnittelussa. Mutta yhtä lailla yrityksethän voi kouluttaa myös tällaisten kanssa, mutta se on myös investointi siihen yritykseen, jotta laajemmin myös yrityksen tarvittavat ammattilaiset alkaisivat osaamaan näitä asioita. Ja mullakin toi niin kun näkyy roolissa, että kun puhuu eri asiakkaiden kanssa ja eri toimialoilta, niin saattaa olla, että ensimmäisenä muhun ollaan yhteydessä sieltä talouden päästä. Ja sitten puhutaan vaan sieltä taloudesta, kun tärkeämpää olisi istuttaa kaikki ne niin kun pääsidosryhmät pöytään yhdessä, että ymmärretään, että hetkinen, että eihän tätä kannata lähteä yksi kakku kerrallaan rakentaa, vaan niin kun tehdä sitä yhdessä, ettei tehdä sitä työtä monta kertaa uudestaan. Meillä on myös kysymyksiä täällä tullut, niin otetaan tuolta. Tässä olisi Anninalle, että miten hyvät ovat Konecranesin toimittajien ESG-datavalmiudet ja millä aikataululla CSRD-vaatimukset realisoituvat toimittajakenttään? Ehkä se, mikä paine tai vaatimustaso toimittajakenttään viedään, niin mä näen, että siinä ohjurina on enemmänkin se meidän ambitio, meidän vastuullisuussitoumukset ja tavoitteet, koska me ei niitä yksin pystytä saavuttamaan, vaan me tarvitaan sen isommassan muutosta taustalla. Ilmastotavoitteisiin ei päästä, jos ei toimitusketjussa tapahdu muutoksia. Niin sanoisin, että tosiaan ne vaatimukset tulee meiltä. Meillä on tietyt basic-vaatimukset meidän, nyt tulee finglissiä supplier-koodissa, joka vaaditaan kaikilta. Sen lisäksi on tietysti tunnistettu joko ihmisoikeusnäkökulmasta tai ympäristönäkökulmasta korkean riskin kategorioita
tai sitten ilmastonäkökulmasta korkean hiili-intensiivisiä kategorioita. Ja sitten näille tietysti meidän täytyy rakentaa tiukemmat vaatimukset ja tiukempi seuranta. Parannettavaa on, mutta ollaan hyvällä tiellä. Ja sitten tuosta toimittajien datavalmiudesta, niin ehkä tässä nyt vahvimpana on nyt tämä hiili- tai päästötietous. Ja mä näkisin, että tällä hetkellä datavalmius ei ole siellä tasolla, missä sen pitäisi olla. Et joudutaan edelleenkin sen takia käyttämään tosi paljon keskiarvoisia päästökertoimia ja muuta. Mutta ainakin Euroopassa nyt muutos tapahtuu varmasti kohtalaisen nopeasti tässä alueella. Näin on varmasti juuri Euroopassa. Tämä tulee tämän CSRD:n myötä myös toimittajakentältä paremmaksi, mutta juuri tämä globaalius sitten. Näinpä. Ja sitten EU-regulaationsa kanssahan on juuri astuu voimaan myös CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism, joka on siis hiilitulli hiili-intensiiviselle raaka-aineelle, joka pakostaa tietysti sen, että myöskin ei-eurooppalainen toimittaja, joka tuo Euroopan alueelle, joutuu raportoimaan näiden osalta hiilipäästönsä, joka uskon, että sekin myös osaltaan kenties hieman parantaa sitten datakyvykkyyksiä. Juuri näin. Kiitos Anniina. Ja tässä hieman liipattiin myös tätä koulutusaihetta, mistä on tullut kysymys tuossa aikaisemmin. Mutta onko muita esimerkkejä Konecranesilta tai Microsoftilta, että onko jotain konkreettista kouluttamista tähän? Mä mainitsin nämä Udemin tähän liittyvät koulutukset, mitä me ollaan panostettu, jotta kyetään tässä auttamaan. Joo, mä voin ainakin Microsoftin osalta vastata, että on. Eli meillä on tämmöinen Sustainability in Action-koulutus, jonka jokainen työntekijä saa vapaaehtoisesti käydä läpi, missä sitten muun muassa valaistaan meidän omista tavoitteista, myös tietyistä terminologioista, vaikka että mitä vesipositiivisuus tarkoittaa, mitä se tarkoittaa olla zero waste-yritys, ja samoin myös minkälaisia projekteja meillä on maailmalla menossa. Ihan vaan, että meidän henkilöstö tietäisi, että mitä me oikeasti tehdään maailmalla ja sisäisesti. Ja sitten sen lisäksi meillä on myös niin kuin tuonne social-puolelle koulutusta, eli jokaisella henkilöllä meidän organisaatiossa on myös niin kuin tavoite- ja kehityskeskusteluissa aina osuus siinä, että miten otat huomioon esimerkiksi, että olet inklusiivinen ja otat muut huomioon ja miten se näkyy niin kuin sun ympärillä. Meillä on joka ikinen meistä tekee vuosittain, joutuu uudelleen käymään Code of Conduct-koulutuksen, jossa on erilaisia painotuksia. Tänä vuonna päätettiin painottaa ihmisoikeustyötä ja sitä ymmärrystä. Yhtenä esimerkkinä Diversity, Equity, Inclusion koulutus on myöskin pakollinen, jossa viime koulutuspatteristossa käytiin läpi sitä ymmärrystä, että mikä on semmoinen unconscious bias, jotta siitä pääsee yli. Se täytyy ensin itse ymmärtää, jotta pystytään rakentamaan inklusiivinen työympäristö. Turvallisuus on meidän toimialalla ehdoton ykkösasia. Turvallisuusliitännäistä koulutusta on pakollisena kaikille. Sitten osana tietysti onboardingia ja sun muuta on perusvastuullisuusstrategia käydään läpi. Ja nyt me ollaan rakentamassa parempaa koulutusta sit ilmastopuolelle myös. Joo, myös Tietoevryllä on vuosittaiset Code of Conductit tässä. Deadline taas on tässä ihan näillä näppäimillä ja samoin eettiset toimintaperiaatteet, mitä uskon, että meillä kaikilla on. On firmoissa, joista koulutetaan, ja näissä on myös paljon näitä inclusion-asioita. Meillä myös on omassa sisäisessä koulutusportaalissa näitä unconscious bias-asioita, ja paljon esimerkiksi rekrytointiin liittyen keskitytään tällaisiin asioihin. Nämähän liittyy siihen governance-puoleen tuosta ESG:stä hyvinkin vahvasti nämä asiat. Eli toisaalta tässähän on nimenomaan tämä ilmastokoulutus ehkä vähän uutena tulossa, ja sitten nämä on näitä ESG-asioita, joita on jo pidempään sitten ollut, että semmoinen awareness-lisäys, mutta sitten jo nämä olemassa olevat prosessithan on tätä kouluttamista. Sitten on tullut kysymys sellaisesta, että mitä erilaisia vaihtoehtoja teknologiapuolella on ESG-datahallintaan ja raportointiin. Meillä toki on täällä Microsoft mukana, mä annan Tialle puheenvuoron, mutta mäkin voin tässä hieman ehkä sanoa yleisesti, miten mä näen tätä teknologiakenttää. Eli tuo aika
laajalti ihan kaikella teknologialla on tällä hetkellä jonkun näköistä tarjoamaa tai puhetta ESG:hen liittyen, mutta teknologiahan ei voi tarjota tähän ollenkaan minkäänlaista simsalabim-ratkaisua, vaan niin kuin tässä keskustelussa on nostettu esille, se työ aloitetaan määrittelemällä tavoitteet, määrittelemällä mitä se data on, mikä se laatu on, mitä voidaan automatisoida, ja sitten päästään teknologiaan. Osalla teknologiasta näen, että ikään kuin niillä teknologioilla on kyllä kyvykkyys toimia tässä, ja toisissa teknologioissa on myös valmiita CSRD:hen tai ESRS:ään pohjautuvia tai GRI tai näitä on paljon näitä termejä tähän liittyen, niin pohjia, joita voi mäpätä, tai sitten yleisesti ottaen näistä datapisteistä olevia pohjia, joihin voi mäpätä sitten monia erilaisia, mutta eihän se data sinne sinänsä tule. Eniten näkisin tässä ehkä semmoisena huomioarvoisena, että kun puhuttiin, että taloudella on tarpeita, supply chainillä on tarpeita sinne toimittajaverkostoon, tässä on governance-asioita ja muita, ja näihin on helposti eri järjestelmiä suunnattu näihin eri liiketoimintoihin. Ja heillä todella on se käyttötarve, mutta ehkä kiinnittäisi huomiota siihen, että kun se on sitä samaa dataa, niin se ratkaisuhan pitäisi miettiä niin, että kaikki saavat sen datan oman prosessinsa käyttöön, ja sitä ei ikään kuin siilouteta sitten teknologisesti jonkun tietyn liiketoimintaprosessin käyttöön, vaikka se sielläkin varmasti pitää olla, mutta mistä se sinne jaetaan, on se kysymys. Miten Tiia Microsoftin kannalta näet, mitä juuri sanoin? Olen samaa mieltä. Ja siis totta kai nyt voin vastata niin kuin tuohon teknologiapuoleen, että meillähän on tämä Microsoft Cloud for Sustainability, joka on itse asiassa tämä, mitä mainitsin, että eka kehitettiin omiin tarpeisiin, että saataisiin hiilipäästöt esimerkiksi. Kaikki data samaan paikkaan, automatisoituu laskennat ja sitä kautta myös niin kun saadaan myös raportit. Ja toi datasiiloasia on äärimmäisen tärkeä pointti ja samaan syssyyn voin sanoa, että kun mekin ollaan sitä omaan käyttöön suunniteltu, niin me huomattiin tämä data-asia ihan ensimmäisenä ja sitä vasten ollaan suunniteltu tätä ratkaisua niin, että oli se data tällä hetkellä missä vaan, niin sen pystyy niin kun keskittämään ja harmonisoimaan yhdelle alustalle. Ja siellä on myös datamalleja pohjalla, joka niin kuin data-ihmisten näkökulmasta tarkoittaa sitä, että ei tarvitse lähteä tyhjältä pohjalta rakentaa. Ja me ollaan itse asiassa mietitty myös tuota CSRD-puolta, että siellä on myös tarjolla CSRD-raportointipohja, mitä voi käyttää pohjana sitä vasten, että kun täyttää sen, siihen on tiettyjä automatisointeja tuloillaan, niin saa sitten sen raportti tai lopputuloksen siitä raportista, minkä lähettää sitten sinne viralliseen raportointijärjestelmään, mistä sit saa kaikki timestampit ja muut, mitä siihen viralliseen raporttiin tarvii. Että joo, löytyy. Tässä on näitä eroja, että näitä kannattaa tutkia, mutta miettiä tosiaan se kaikkien käyttö sille samalle datalle pointtina. Sitten meiltä on kysytty, että miten ESG-data on lähdetty jalkauttamaan päätöksentekoon? Tässä on oikeastaan kaksiosainen kysymys, miten datan saatavuus on huomioitu järjestelmissä, minkälaisia valintoja järjestelmien osalta on tehty. Onko Anniina teillä esimerkiksi tuosta ensimmäisestä kysymyksestä jalkauttaman päätöksentekoon jo jotain esimerkkejä? Mä mietin, tosiaan tämä ESG-kokonaisuus on niin laaja, että pysytään aina niin ylätasolla, mikä ei välttämättä sitten palvele ketään, jos vastaukset on sitä mukaan. Mutta jos puhutaan nyt vaikka siitä helposta dataosuudesta, siitä oman toiminnan ympäristödatasta tai safety-datasta, niin meillä se on osa johdon palkitsemista. Se on osa johdon seuraamia key performance-indikaattoreita. Itse asiassa molemmat, safety data ja oman toiminnan päästödata esimerkiksi, jolloin se ohjaa sitä meidän päätöksentekoa. Se näkyy siellä, missä ne tärkeimmät KPIt muutenkin seurataan. Se on hieno asia. Miten datan saatavuus on huomioitu järjestelmissä? Meillä on tehty hyvä päätös paljon aikaa ennen minua, jolloin on otettu yksi järjestelmä käyttöön, joka globaalisti kerätään oman toiminnan energiakulutusdata,
kaikista toimipisteistä ja huollon toimipisteistä myös ja koko globaali health and safety data. Ja tämähän tukee nyt meitä tosi paljon, koska se data on jo siellä olemassa valmiina. Mutta sitten jos katsotaan, että miten se järjestelmä on kehittynyt 4 vuoden aikana, niin sehän on ollut ihan siis merkittävää kehitystä. Että ei varmaan 4 vuotta sitten, kun se järjestelmä on otettu käyttöön, niin ole edes ajateltu, että miten paljon sitä pystytään hyödyntämään. Me käytetään AI:ta vaikka sorttaamaan turvallisuushavainnot erilaisiin kategorioihin ja tuetaan ihmisiä, että jonkun ei tarvitse manuaalisesti tehdä kaikkia työvaiheita, vaan niitä pystytään automatisoimaan. Datan määrä, joka järjestelmässä on kasvanut. Meille tulee uudenlaisia polttoaineita. Silloin ei tarvinnut erikseen raportoida uusiutuvaa sähköä, saati sit uusiutuvia kaukolämpöjä. Eli joka vuosi joudutaan sitä lisäämään. Silloin ei ollut vielä tarve mitata jätteistä tulevia päästöjä. Ja nyt nekin on automatisoitu osaksi sitä järjestelmää. Että baby steps, parannuksia. Ja tulevaisuudessa näen, että tämä nimenomaan data, teknologia ja vastuullisuus on todella vahvasti kehittyvä toimiala. Ja en väitä olevani sen alan asiantuntija, mutta moni tuntuu olevan, kun sähköposti täyttyy päivittäin maileista, jossa kerrotaan, että tämä ratkaisee kaikki ongelmat. Siihen en varsinaisesti usko kyllä. Näin. Kiitokset. Miten Tiia Microsoftilta, tuleeko mieleen jotain konkreettista päätöksentekoon liittyvää mittaria, joka tulisi näiden kirjaimien alta? No joo, siis kaikki hiilipäästödata, jota me kerätään, niin me katsotaan ihan meidän operatiivisesta toiminnasta, että mistä kaikkialta se syntyy. Ja meille tosi tärkeää myös Scope 3 on se, että kun meillä on omia datakeskuksia, me myös tuotetaan läppäreitä, niin meidän pitää miettiä, että myös mikä niiden tuotteiden jalanjälki on. Niin me halutaan myös sitten optimoida datan kautta sitä, että no miten meidän kannattaisi suunnitella vaikka meidän Surface laptopit mahdollisimman kierrätettäväksi ja mahdollisimman energiatehokkaaksi. Ja sama juttu myös niin kuin datacenttereiden kohdalla, että miten rakennetaan uudet datacentterit niin, että ne tuottaisi mahdollisimman vähän hiilipäästöjä siinä rakennusvaiheessa. Ja sitten kun ne on itse toiminnassa, että miten me optimoidaan sähkön käyttö. Esimerkiksi sitten, kun tulee sähkön kulutuksen piikkejä, niin miten me voitaisiin tasata näitä ja kuinka paljon käytetään sitä uusiutuvaa energiaa. Että toi Suomeen tuleva datacenteri, niin siinäkin suunnitellaan sitä, että muun muassa se hukkalämpö pystyttäisiin käyttämään sitten energiana siellä ympärillä oleville asutusalueille. Ehkä tietoeveriltä voisin sanoa, me ollaan ihmisintensiivinen ala, niin meillä ehkä nostaisin tämän diversity ja inclusion mittarit, joissa aktiivisesti on myös neurodiversiteetti että gender diversity korkealla ja sitä myös sit mitataan ja pystytään raportoimaan sosiaalisena vastuuna. Ja meillä on paljon näitä sosiaalisen vastuuhun liittyviä ohjelmia niin teknologiakehityksen puolelta, kuten esimerkiksi tämä vihapuheen automaatti tekstieditori, mikä voitti palkinnonkin tässä joku vuosi, niin ehkä nämä on tämmöisessä ihmisintensiivisellä alalla nyt semmoisia, mitä nostaisin, mitkä vaikuttaa ihan päätöksenteosta asti. Näihin ja näitä mitataan. Sitten liittyen hieman edellisiin, voimaan astuva CSRD sisältää 1200 datapistettä, joiden tulisi olla tilinpäätöstarkkuudella varmistettavia sekä EXPRL-muotoisesti julkaistavia. Miten nykyiset alustat ovat tähän valmistautuneet? Tämä menee ehkä vähän Tiian suuntaan hieman tätä liippasitkin. Joo, on tullut vastaan ja esimerkiksi mekin odotetaan nyt sitä vahvistusta tästä EXBRL-muotoisuudesta. Ja sikäli mikäli se vahvistuu, niin silloin me myös otetaan se huomioon meidän alustassa. Miten Anniina näkisit ehkä tuon alun tilinpäätöstarkkuus? Miten käsität, että itse asiassa tämä olisi tällä hetkellä? No niin, CSRD:n datahan täytyy olla limited assurance, mitä se ikinä suomeksi onkaan. Tilinpäätöstarkkuus ymmärtääkseni on reasonable assurance, joka menee astetta syvemmälle. Eli limited assurance sen tarkoittaa, että varmentaja katsoo datan, katsoo prosessit ja toteaa, että ei ole, tähän voi luottaa ja ei ole syytä epäillä, etteikö tämä tosi olisi. Eli niissä edelleenkin tarkkuuseroa toistaiseksi vaatimustasolla on.
mikä onkin hyvä. IFRS:n standardien mukaan raportointi on harjoiteltu aika monta vuotta. CSRD tulee voimaan 1,5 vuoden valmisteluajalla. Ja kuten todettua, talousdatalla on aika pitkä historia, ympäristödatalla, people datan erinäisillä laskennoilla, governance datoilla on paljon lyhyempi historia. Niin audit traili siellä täytyy ehdottomasti olla ja sen täytyy olla varmennettavaa, mutta faktahan on, että kun se datan laatu ja kyvykkyys kasvaa merkittävässä määrin, niin varmasti tämä limited assurance tasona on todella hyvä varmennus datalle. Tässä ehkä kuitenkin hyvä nostaa, että mitä ikinä tekee näiden datakyvykkyyksien ja datan kannalta, varsinkin teknologiaan liittyen, niin kyllä tässä ilman muuta nyt se traceability-vaatimus on, että se jäljitettävyys kannattaa varmistaa heti. Vaikka se laatu nousisikin siinä datassa tässä pikkuhiljaa, niin jäljitettävyys nyt nimenomaan näiden tulevien vaatimusten vuoksi on hyvä heti olla kunnossa. Ja tähän liittyy sitten erilaiset teknologiaratkaisut, että mistä tämä voidaan todella nykyteknologialla varmentaa ihan konkreettisesti. Mutta se on hyvä ottaa heti huomioon, kun lähtee tekemään. Sitten meillä on kysymys, että CSRD koskettaa alkuvaiheessa lähinnä isompia yrityksiä, mutta miten näkisitte, että pienempien yritysten pitäisi tässä vaiheessa reagoida? Tämä on oikeastaan aika hyvä pointti, koska niillä, jos puhuttiin tästä resurssien puutteesta aikaisemmin, niin pienemmillä yrityksillä, jotka tulee tähän skouppiin, on edelleenkin vähän toisenlaiset edellytykset. Niin mitä ajatuksia herättää vaikkapa Tiiassa? No, lähdetään siitä, että ensinnäkin vaikka olisi pienempi yritys, joka ei vielä kuulu sinne CSRD:n piiriin, niin nämä isommat yritykset tulee kuitenkin toimittajiltaan vaatimaan sitä dataa aika tarkalla tasolla, joka tulee tarkoittaa sitä, että se vierii kuitenkin näille pienemmillekin yrityksille pakolliseksi, vaikka he ei kuulu vielä tämän regulaation piiriin. Miten sä, Anniina, näet tämän? Ihan sama. Olisin kommentoinut ja lähtenyt ehkä kauhomaan myöskin sen CS3D:n näkökulmasta, joka vaatii sen, että meillä on tosi tarkat tiedot meidän toimitusketjusta. Ja se tarkoittaa, että myös pienempien täytyy pystyä sitä dataa meille tarjoamaan. Toki siinä kohtaa riippuu tietysti, että kuinka pienestä on kyse, että sitten isojen täytyy myös olla valmiita tukemaan pienempiä. Monella industrillahan on olemassa omia tiedonkeruujärjestelmiä, joissa he tekevät industritasoisesti paljon yhteistyötä, mikä sitten saattaa auttaa, että jokainen toimittaja ei lähetä erikseen kyselyä jokaiselle toimittajallensa, vaan niitä pystytään tekemään yhdessä. Mutta varmasti resurssinäkökulmasta kannattaa varautua jo siihen, että kyselyitä ja datavaadetta tulee merkittävät määrät, vaikkei se tulisi suoraan CSRD-raportin kautta. Tätä komppaisin sillä vähän siihen, mitä on puhuttu tässä aikaisemminkin, että sitä omaa ymmärrystä ja perehtymistä kannattaa tehdä, vaikka ei kuuluisikaan näihin, juuri niin kuin tässä on sanottu, jotta se ymmärrys kasvaa myös pienemmissä yrityksissä. Liittäisin tämän ehkä myös julkisen sektorin toimintoihin, että hyvähän tämä asia olisi yhteisesti ymmärtää kokonaisuutena. Ja pienemmilläkin yrityksillä, jos on esimerkiksi resurssipulaa, niin kyllähän ihan manuaalisemmatkin datan keruuasiat käy ihan hyvin, kunhan se prosessi on kuvattu ja ikään kuin sillä tavalla pystytään todentamaan ne asiat. Että jos yrityksen koko on sitä, että isot teknologiainvestoinnit tai muut eivät ole järkeviä, Niin siinä tapauksessa, kunhan se on kuvattu ja kerätty ja se asia on oikein ymmärretty ja se data pystytään toimittamaan, on silloin se avainasia. Sitten on vielä kysymys. Kiitos paljon kysymyksistä. Mikä oli alussa ensimmäinen epäonnistuminen, mistä opittiin ja mitä opittiin? Mites, Anniina? Mitä uskallat kertoa? Mä ehkä vien tämän siihen, kun tehtiin sitoutuminen 1,5 asteen tavoitteihin, science-based target, tieteeseen perustuviin tavoitteisiin, jos on tietty kriteeristö takana. Siinä kohtaa Konecranes oli jo julkisesti raportoinut koko
päästönsä, ykkönen, kakkonen ja kolmas skouppi mukaan lukien, mutta päästölaskenta, varsinkin puhuttaen näistä skouppi 3 ja 15 eri kategoriasta, oli tehty aika ylätasolla vielä. Ja nyt kun sitouduttiin näihin 1,5 asteen ilmastotavoitteisiin, todettiin, että me ei pystytä niitä tällä tasolla enää katsomaan, vaan meidän pitää syväsukeltaa sinne päästölaskentaan. Mä sanoisin, että onnistuminen oli lopulta se, että se meidän korkealentoinen päästölaskenta on hyvinkin samansuuruinen, prosentuaalisesti hämmentävän sama kuin tarkempi laskentakin. Toki se tarkentuu koko aika, mutta tämä on ehkä hyvä esimerkki siitä, että ei kannata pelätä, että rakentaa ohjelmaa semmoisen ei niin laadukkaan datan päälle, että todennäköisemmin se on aika oikein kuitenkin. Se oli hyvä oppi, ei epäonnistuminen, vaan onnistuminen. Mitä epäonnistumiseen tulee, en vieläkään osaa suostu sinne menemään. Opittiin se, että me tarvitaan, me ei pystytä sustistyyppäröiset omassa siilossamme mitään näistä asioista tekemään, vaan me tarvitaan se aktiivinen ote sieltä bisnespuolelta ja vahvempi resurssointi sinne, jossa se tieto asuu ja jotka sen tiedon omistaa. Ja ehkä jos mennään tuonne epäonnistumiseen, niin on, että meillä vastuullisuusresurssit on aika korporaatiopainotteiset, että nyt varmistetaan myöskin, että viedään sitä syvää osaamista aktiivisemmin sinne bisnespuolelle. Kiitos, tässä oli monta hyvää oppia kyllä. Miten tuleeko Tiia sulla mieleen tähän liittyen? No, mulla ei niin kuin varsinaisesti mitään niin kuin epäonnistumista tuu mieleen, että enemmänkin se matka, että mistä tämä kaikki on lähtenyt. Että kun tässä on, meistä tuli hiilineutraaleita muistaakseni vuonna 2012, niin kun miettii sitä datamatkaa siinä ja mitä kaikkea sieltä on löydetty, että just tämä, että ei ehkä olla oltu niin tarkalla tasolla vielä vaikka 10 vuotta sitten, ja mitä se on sitten tarkoittanut tässä vuosien varrella, niin se pitää niin kuin aina nöyränä niin kuin sanoa, että koskaan ei tule valmista ja aina on parantamisen varaa. Ja se tulee olemaan myös jatkossa ihan sama asia ja kehitys loppuu tyytyväisyyteen. Se on ehkä se, mitä mä haluan tässä niin kuin omalta puoleltani sanoa. Mä ehkä geneerisenä oppina, kun en voi spesifisti kertoa asioista, niin sanoisin, että semmoinen, että jos sustainability-organisaatio, varsinkin teollisuusalalla, on kovin irrallaan siitä, että he johtaisivat tehtailla sitä datan tuottamista ja sitä ymmärrystä, ja se jätettäisiin ikään kuin tehtaan kokonaan omalle vastuulle, ja sustainability-organisaatio ei ole riittävä aktiivinen esimerkiksi rahoittamaan muutoksia tehtaalla tai ainakin sponsoroimaan sitä, että sinne saadaan se rahoitus, niin se ei kyllä tehtaalta itseltään lähde, koska sen ajattelumaailma, mitä se tekee, on ne tuotteet ja se operaatio ja sen rahoittaminen, että jotta sieltä saadaan tarkempia mittareita esimerkiksi päästöistä CO2-laskentaan, vaatii aktiivista yhteistyötä ja ymmärryksen lisäämistä. Niin tämmöinen on semmoinen kompastuskivi ehkä, mikä on nähty, kun ajatellaan tehtaalta sitä, että kehitettäisiin esimerkiksi sensoriteknologialla mittareita päästöistä, mitä pystyttäisiin nykyään mittaamaan. Tähän ehkä muutoksena se, että siinä vaiheessa, kun se on osa myös tehtaanjohtajan palkitsemista, kyllä, niin silloin se on strategista hänellekin. Kyllä, juuri näin. Paljon tulee niiden tavoitteiden kautta, mitä asetetaan johdolle. Me ihan nopeasti, meillä on tässä hieman yli minuutti vielä aikaa, niin voisi kysyä, miten olette lähteneet toteuttamaan ihmisoikeuksiin liittyvää huolellisuusvelvoitetta? Prosessin kuvaus kuuluu CSRD-raportti. Osaako Anniina avata? Osaanko avata minuutissa? Niin en. Ei. Tämänkin prosessin kuvaus kuuluu CSRD-raporttiin, kuten monen muunkin. Meillä on tehty pitkään ihmisoikeuksiin liittyvää huolellisuusvelvoitteen kantoa, johon liittyy tietysti ensimmäisenä se, että tunnistetaan ne meidän merkittävimmät riskit ja vaikutukset. Varmistetaan, että prosessit tukee näiden mitikoinnissa. Meillä on kanavat, on speak up-kanavat, on kanavat toimittajille, omalle henkilöstölle, arvoketjulle ilmi antaa asioita ja puhua asioista. Ja meillä on prosessi käydä läpi kaiken näköiset löydökset ja parantaa niitä.
auditeilla varmennetaan, että prosessit toimii ja prosessit noudattaa meidän antamia velvoitteita. Mutta taas lähdetään siitä, että täytyy ymmärtää se, että mitkä ne riskit ja vaikutukset on. Joo, näissä varmasti on semmoinen, että monet yritykset ovat tätä tehneet, mutta sehän on myös toimitusketjuasia. Mutta aika sama prosessi, niin kuin kuvasit, on tässäkin se, miten siihen lähdetään, siihen toimintaan. Meillä alkaa aika loppua. Kiitos erittäin paljon osallistujille osallistumisesta. Webinaaritallennehan jaetaan tämän jälkeen kaikille ilmoittautuneille. Ja jos Q&A:ssä jäi kysymyksiä, joihin emme vastanneet, niin pyrimme vastaamaan myös niihin jälkeenpäin lähetettävässä sähköpostissa, jossa saatte tämän webinaaritallenteen. Kiitokset meidän puolesta ja oikein hyvää päivänjatkoa kaikille.